Olen Johanna Virtanen ja toimin projektipäällikkönä Suomen metsäkeskuksella. Olemme Mikkelissä Verijärven rannalla, jossa on reilu 5 vuotta sitten tehty jatkuvapeitteinen hakkuu rantakohteella. Eli kohteelle on jätetty runsaasti siementävää isoa puustoa ja sitten myöskin kaikesta latvuskerroksesta puustoa. Ja kohde on taimettunut erittäin hyvin. Rantametsien hakkuissa toimenpiteiden suunnittelussa tulee aina huomioida metsätalouden vesiensuojelu ja riittävän leveä vaihtelevan levyinen suojakaista turvaa vesistöä. Rantametsät ovat monilajisia ja kerroksellisia ja kuten tässäkin kohteessa, niin tuossa rannalla kasvaa monilajista lehtipuustoa, jonka karike ruokkii vesistön pohjaeliöitä ja pohjaeliöiden tehtävänä on puhdistaa vettä. Eli rantametsän lehtipuukarike kuuluu vesistön luontaiseen ravinnekiertoon. Minä olen Tanja Ojava ja toimin puukaupan ja metsähoidon asiantuntijana Metsä Groupilla tässä Mikkelin alueella. Ja täällä Etelä-Savossa meillä on paljon näihin rantoihin rajoittuvia hakkuita ja jokaisen meidän tehtävän kuvaa kuuluu tietenkin se, että me osataan myös suunnitella riittävän levyinen suojavyöhyke näillä rantaa rajoittuvilla hakkuilla. Me ollaan linjattu sille, että me toimitaan aina vähintään PEFC-sertifikaatin mukaisesti, riippumatta siitä, että kuuluuko metsäomistaja tähän sertifikaattiin. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että kaikki meidän jäljiltä jätetyt rantasuojavyöhykkeet on vähintään 10 metrin levyisiä. Kuitenkin on tosi tärkeää ottaa huomioon sen kyseisen kohteen erityispiirteet. Jos se on vaikka rinne, joka viettää rantaan tai erityisen rehevä kohde, niin ehdottomasti pitää harkita myös sitten leveämpää suojavyöhykettä sen kiintoaine- ja ravinnekuormituksen vähentämiseksi. Minä itse haluan aina mielellään näissä rantoihin rajoittuvissa hakkuissa suunnitella sitä suojavyöhykettä yhdessä metsäomistajan kanssa. Sitten kun nämä on yhdessä läpikäyty nämä asiat, niin silloin meillä on useasti aika hyvä sellainen yhteinen maali, mitä kohti mennään. Että siellä on sit huomioitu nämä luontoasiat sekä sitten metsäomistajan omat tavoitteet ja myöskin nämä taloudelliset tavoitteet ja niiden keskeltä löydetty semmoinen mahdollisimman hyvä yhteinen kompromissi. Olen Leo Tarssanen, tämän Luukkolan tilan omistaja. Tämä on rantamaisemaa ja sen takia tähän on tehty suhteellisen varovainen hakkuu. Näillä rantametsillä on muutakin arvoa kuin mahdollisimman suuri tuotto. Näillä on maisemallista arvoa, vesien suojelullista arvoa ja nämä ovat mukavia liikkua. En ole yksin täällä liikkumassa, vaan täällä liikkuu monet muutkin ihmiset. Ja myöskin tämä on luonnon eläimistön kannalta merkityksellistä aluetta. Nykyään metsänomistajalla on mahdollisuus hoitaa metsiään eri tavoin. Voi hoitaa tehometsän-talouden mukaan, voi hoitaa jatkuvan kasvatuksen mukaan, voi hoitaa riistametsänhoitoa huomioiden tai maisemia huomioiden. Itse kukin valitkoon sekä omaan mielenkiintoonsa että talouteensa soveltuvat menetelmät metsänhoidon alueelle.